Hello, tai no hyvää huomenta. Kello on siis 6 aamulla ja nyt on lauantai ja mulla on tänään töitä. Mutta mä oon onneksi etätöissä, niin ei oo niin paha. Ei tarvi lähteä mihinkään. Onneksi mulla on tässä vielä aikaa, koska huomasin äsken, että mulla on puhelimesta akku loppu ja mä olin unohtanut laturin autoon. Mä nyt käyn juoksemassa sen. A few moments later. No niin, nyt vihdoin loppu työt. Kello on vähän päälle 3. Mä oon matkalla kirjastoon. Käyn hakkeen sieltä muutaman kirjan, minkä avulla mä voin opiskella pääsykokkeisiin. Pitäisikö varmaan tankkaamassakin, kun on polttoaine vähän vähissä. Meikä tuossa ajeli äsken vaan ihan normaalisti ja poliisi ajoi vastaan. Ja yhtäkkiä sitten kattelin takapeilistä, kun kääntyivät ympäri ja lähtivät perään täysiä. Ei ne sitten muuta kuin puhalluttivat ja kyselivät, että onko oma auto sun muuta. Ja toivottavasti sitten päivän jatkot ja ei siinä sen kummempaa. Tuli justiinsa tähän kirjaston parkkipaikalle ja makia lankku tuossa jollakin. Laitanpa tuosta ovet lukkoon. Siis tuolta kirjastosta ei löytynyt sitä kirjaa, minkä mä haluan. Mä nyt yritin googlella jotain kirjastoja, mistä se löytyisi, mutta nyt on lauantai, niin ne on kiinni. Siis mä just googlailin lisää ja sitä kirjaa ei ole siis saatavilla vissiin missään kirjastossa, että se pitäisi ostaa. Täällä on joku hirveä myrsky. Niin eipä sitten vissiin käy vaikka lainaamassa kirjaa. Mä en siis tiedä mitä tekis. Mulla on niin semmonen olo, että mä haluan tehdä jotakin koko viikon justiin vaan makkoilu sisällä, mutta täällä on ihan hirveä kelikin, täällä sataa vaan vettä. Oli tuo vasen vilkku, tai sieltä polttima palannut, niin vaihtoi sen äsken. Mä oon siis vähän miettinyt, että pitäisikö laittaa nämäkin vilkut palaamaan koko ajan. Se palaisi niinku nuo jenkkiparkit tuossa. Sitten siis on ollut suunnitteilla, että ostais uuden kuskin penkin, koska tää oli tämmönen silloin. Se tarkennut. Tän näköinen oli silloin, kun ostin tän. Niin olisi ihan kiva saada ehjä. Ei sitä sitten tullut tehtyä mitään. Siis ensinnäkään en saanut sitä kirjaa, mitä mä lähdin alun perin hakemaan. Ja toiseksikin tuolla sataa ihan kaatamalla vettä. Niin en mä jaksanut olla tuolla. Eikä se auta, kun ottaa vaan chillisti. 3 days later. Tarkoitus olisi tänään ainakin vaihtaa öljyt tuohon Mersuun. Huomasin just, että mun remonttihousut, niissä on siis tossa niin kun jalan kohdalla semmonen reikä ja se kangas on palannut, koska se ei ole liian lähellä semmoista, mikä sen nimi on? Semmonen lämmitin, en mä tiedä, semmonen tosi tehokas. Niin se on palannut, niin mä nyt löysin mun vanhat ulkohousut. Niin mä ajattelin, että jos mä leikkaan niistä palasen ja ompelen sen siihen päälle. Sitten kun mä oon sen tehnyt, niin sit mä lähden käymään Motonetissa ja sit mä menen Eemelin luokse. Siis tilannehan on se, että kello on nyt jo 5:30. Siis asiat ei nyt yhtään mennyt niin kuin mä suunnittelin. Mutta siis mun autosta valuu vähän öljyä, niin kuin edellisessä videossa huomattiin. Ja pitäisi vaihtaa damperin Stefa. Nyt olisi siis tarkoitus, että mä lähden Motonettiin hakemaan sen. Sitten mä haen sen öljyn suodattimen samalla. Sitten mä menen Eemelin luokse. Sitten me vaihdetaan ne tähän autoon. Sitten olisi tarkoitus vaihtaa öljyt samalla tähän autoon. Mutta kello on tosiaan jo 5:30. Ei jaksa ihan iltaa asti tehdä, kun aamulla on taas aikaisin herätys töihin. Ei se auta. Lähdetään kohti Motonettia. Niin ja tosiaan näistä housuista tuli ton näköiset. Siinä nyt menee tommonen. Mutta ei se haittaa. On nuo paremman näköiset kuin mitä äsken oli.
Mä en tiedä mikä mulle tuli, mutta mulla tää vasen ranne äsken naksahti jotenkin. Se on nyt ihan hirveän kiviä. Muuten makiavärinen bemaari tuossa vieressä. Hain siis pari purkkia öljyä ja sitten ton damperistefaa ja öljysuodattimen. Katsotaanpa ehtiikö tätä tehdä tälle iltaan vai jääkö sitten taas huomiselle. Joo, mä tulin nyt tänne Eemelin luokse ja kello on 7. Me ei vaihda tota Stefaa tänään. Palataan animes asiaa sitten kun vaihdetaan nuo osat tuolta. The next day. Hyvää huomenta. Vitsi kun painaa paljon tää laukku. Niin, tosiaan. Nyt on keskiviikko ja tänään olisi tarkoitus sitten ehkä vaihtaa. Saa nähdä, että ehtiikö tänäänkään vai meneekö se sitten taas niinku huomiselle vai meneekö se sitten viikonlopulle vai mille. Mutta nyt anyway, kello on 6 ja mä lähden töihin. Miksi mulla on tää webaasto? Voi syksylläkin käyttää. Tai no siis nyt haakasti joku loppukesä vissiin, mutta kelin mukaan on kyllä syksy. No, että mä rakastan, kun täällä paistaa aurinko. Tässä on nyt satannut viimeisen viikon kaatamalla putkeen, niin vihdoin näkee vähän aurinkoakin. Hello! Tosiaan pääsin äsken töistä ja on jotenkin ihan poikki. Tänään nyt olisi sitten tarkoitus vaihtaa se Stefaa ja suodatin. Mä en tiedä, että mun Emeli pääsee, niin mä nyt tässä jotain afkailin siihen asti, että se pääsee töistä ja sitten katsotaan nyt vaihdetaanko tänään vai siirretäänkö myöhemmälle. Siis mä nukain ihan vahingossa. Mun oli tarkoitus ottaa vaan pikkupäikkärit, mutta nukuin 2,5 tuntia. Mun tässä alkaa tunnin päästä nukkumaan yöunia. Mutta joo, tää video nyt on ollut ihan sairaan sekava. Ja ehkä jatkan tätä oikeesti sitten, kun me aletaan vaihtamaan sitä. Muuten tästä tulee vaan tämmöstä ihmeen rampaamista, että mä joka aamu aloitan kuvaamaan ja käyn töissä ja sitten ei vaihdetakaan sitä sinä päivänä. Siis oli pakko tulla vielä kuvaan tähän väliin. Nyt on siis torstai-aamu. Oon menossa just töihin. Ja mulla ei siis enää edes oo mitään luottamusta, että me vaihdetaan se Stefaa tänään. Tässä on sitä joka päivä yritetty tällä viikolla vaihtaa, niin ei tuu mitään. Mutta joo, palaillaan taas iltapäivästä sitten, jos vaihdetaan se. 2 days later. Hyvää huomenta. Nyt on lauantai, kello 9. Ja vihdoin ollaan päästy laittamaan tätä Mersua. Tai sitten aloittamaan tän laittoa. En tiedä vielä kuin iso homma tästä tulee. Ekana tehtävänä olisi sahtaa tonne talliin. Mä aloittanut tän Hellumeen puolesta. Pitäisikö ajaa etupäin, kun silleenhän se on mennyt sinne. Selitin just jotain tähän ja sit huomasin, että mulla ei ollut video päällä, mutta niin se helma onneksi ei revennyt silleen kokonaan vaan siis niistä kiinnitysreijistä, vaan repes vaan niistä kiinnitysreijistä ne kohdat. Mä en nyt tiedä, miten me sitten kiinnitetään se, koska mä en haluais purata siihen lisää reikiä. Mutta pitää katsoa sitä sitten. Hankin kans uuden tämmösen mittarin, öljynpainemittarin, koska mulla ei toimi mittari. Se öljynpaine näyttää ihan mitä sun sattuu aina. Niin tähän olisi tarkoitus vaihtaa kans. Ja sitten mulla on siis reunoista noi mitkä nää on? Ilmastointi tai mitkä räppänät onkaan. Nää on rikki silleen, että ne ei pysy tälleen paikalla, vaan ne tipahtaa tälleen alas. Mä jossain vaiheessa ajattelin, että mä hommaan semmoset ne räppänät, missä on mukitelineet. Nää on ihan hyvät silleen väliaikaisesti. Niin, nyt tulee toi pesuri tuolta.
Niin siis mulla on tällä hetkellä tämmönen tilanne, että tuolla maailmalla puolella tuossa on kolikko ja tuolla taitaa olla prikka pitämässä näitä. Jos ne ottaa tosta irti, niin ne silleen tipahtaa vaan alaspäin. Aina tapaajan mukaan niin kävin pölliin tuolta Eemelin vaatekaapista jonkun sen liian pienen pajan, niin tää saa nyt kelpata. Mulla on muuten onneksi housut mukana, niin ei tarvitse näitä sotkea. Sitten vaan vaihdetaan nuo. Sitten on vähän paremmat remonttivaatteet, housut, mitkä mä korjasin aiemmin tällä viikolla. Tuosta vielä hiukset kiinni, niin ei mene sitten eteen. Ihan hirveeseen sotkuun. Noin. Pakko työntää tätä autoa vähän eestäpöis, että mä mahun pesemään ton penkin. Niin se on nyt ihan hyvin siinä, niin mä mahun pesemään sen penkin jossakin. Tässä varmaan. Nyt ois vehkeet asennettuna tänne ja semmoista tulin tässä editoissa kertomaan, että huomasin, että mä en missään vaiheessa sanonut, että mä siis hankin ton uuden penkin. Niin sitä tosiaan tossa aloin pesemään. Tuota pitäisi alkaa sitten putsailemaan. Tuossa just miettii, että onkohan tuohon jotakin auringon polttamaa vai mitä, kun se on tommonen ihan violetti. Ei hitsi, mulla loppuu akkukin puhelimesta. Nyt on haettu sitten vielä laturikin. Jos sitä nyt sitten vihdoin pääsis. Tai jaksais alkaa oikeasti aloittamaan. Eemeli lähti hakemaan sen työkalupakkia. Joo, mä laitan teidät laturiin sinne. Alan hommia. Ihan hyvin nuo tuntuu lähtevät. Mä ihan pikkusen vasta otin Niin katsotaan vielä, että mihin päädytään, kun alan tästä kunnolla hinkkailemaan, mutta nyt mä oikeesti alan hommia palataan sitten, kun mä oon tehnyt oikeesti jonkun aikaa. Aika hyvin on kyllä lähtenyt. Loppu vesi kesken, niin pitää vaihtaa tai laittaa lisää tyhjintää tuo. Sitten tuolta ainakin vielä nuo ottaa ja testataan, jos näitä sais pois. Sitten ehkä otan pikkusen vielä lisää tuosta, että varmasti lähtee ainakin melkein kaikki. Tää on aika ällön näköistä. Tässä nyt on saippua onneksi sen varan päälle, että sitä ei kunnolla näe, mutta ihan ruskeata vettä. Oli tuo sen verran paskasta tuo vesi, että varmaan vedän ton koko penkin vielä uudestaan ainakin kerran. Ehkä kahdestikin. No niin, mä pesin sen nyt toiseen kertaan. Ja aika puhas tuli. Tuo vaan ihan litimärkä vielä. Eemeli meinasi tuossa, että pitäisi vielä kertaalleen ehkä pestä, mutta en tiedä. Mä oon pessyt tätä oikeesti yli tunnin tässä ja en tuossa näy enää mitään. Ja nyt mä oon kuivaillut tätä niin kauan, että ei oikein kiinnostaisi enää taas pestä uudestaan ja sitten taas alkaa kuivailemaan. Läpi ainakin pikku breiki. Mä yritin pitää mun taukoa, niin Eemeli tuli nyt sanomaan, että nyt vaihdetaan sitten tuo Stefan ja muut jutut. Niin aletaanpa sitten katsomaan, että miten se vaihdetaan. No niin. Pistetään tuolla. Noin. Sitten mennään. Ei se mahdu tulemaan sieltä, kun siinä on se Eikö tämä leikki? pitte. Oikeesti? Ei se mahdu sieltä noin pois. Eikö tämä mukaan viimeksikin? Piti, ei se tuu sieltä muuten pois. Vähän taakse pitää vaihtaa niinku tiivistä. Varmaan. No ei oo kyllä 2. Ja.
Saanko sitä tällä? Tässä on tämmönen. On. Oi vitsi. Mitä kävi? Meidän sormi. Mä pidän. Näin. Ei tuo yhtä. Nyt on niin tiukaksikin. Onko mä kuvattu? Hänks! Hänks! Nyt katoppa nyt tässä ympärillä tuommoista. Tämä näkyy. Ja tuo pitää vaihtaa. No joo. Mihin se meni muuten se kiilo? Tuppa valo. Jos se tippuu tänne öljypohjaan, niin sitten mulla on kuseessa. Joku näkyy, se on täällä. Ostasten esittely. Onko tää samanlainen? Käydään se eka laittaa se uusi paatua, ja sitten kun... Olisiko sitä pitänyt brake cleanerilla vähän putsata? No niin, nyt siellä on se uusi tapa paikalla. No ei se vielä. Oh. Tai... Ei koko. Kokeillaan tämmönen liian syvällä. Tekäsinkö hakee uuden? No mitä sä tekee? No mä menin vetää se pois ja käydä hakkee uusi. Tuskin se lähtee kovin sievästi sieltä. Vitsi kun ei tajunnut, että se pitää jättää noin pintaan. Mä uskon, että sitä saa sieltä ehjänä pois, niin mä vaan samaa repiä pois ja hakee uusi. Se on entinen. No, eikä se auta, kun lähdetään hiasella hakemaan uutta. Ikinä ennen en ole hiasella ajanut, mutta kyllähän tämä aika mukavasti kulki. Noniin. Nyt on uusi tefa saatu ja vähän alkoi huvittamaan, kun olin tuossa varaosatiskillä, niin siinä oli semmoinen vanhempi mies ja hän vaan sanoi, että on kyllä komiat kynnet sulla. Ja aluksi luulin, että se oli sarkastisesti sanoo, kun katsoi, että tämmönen muija tulee hakemaan jotakin varaosia tämmöisillä kynsillä, että ei tosta tuu mitään, mutta kyllä se sitten vissiin tarkoitti sitä ihan oikeasti, kun se sanoi jotakin, että se tyttökin tekee kynsiä ja muuta tuommoista. Onko tää muuten samanlainen? Oh. Näetkö nyt sitä valoa, koska mä haluan olla uutta? Joo, ilman nyt uudestaan. Enää vaan työnnä sitä liian syvänä nyt. No. Se on siinä. Nyt ehkä... vähän putsata. Haluatko nää putsata? Mä otan kuvan. Saisiko tuo putsata?
riistetään se ja... Mitä se oli 325 niin... Niin. Miksi tää auto kuivu ollenkaan? Täis varmaan vahata taas joskus uudestaan. Tää joku veis. Niin alkaa painaa jarruja. Onko siellä kiinni sitä tai? Ei oo vielä. Onpa hankalaa. No niin, mitä? Eikä tässä nyt muuta kuin tuohon voi laittaa jo tuon flektin tosta. Tai tämä. Ei mä noin laittaa siihen Steffaan sitä öljyä. No ei sitä kyllä ennen aleta laittaa. No ei varmaan aleta. Mä en nyt keksi, että miten tän sais tästä pois. Mä olisin tosta nykyisestä penkistä vaihtaa tän viskatujen, koska tää on ihan kulunut tästä. Siis netin mukaan tässä pitäisi olla joku semmonen piilunappi, mitä pitäisi painaa. Ja sit vielä taas toi mä löyä semmoista. Saatiin tosiaan se Stefaa vaihdettua ja paikoille ja nyt vaihdetaan nuo öljyt. Otapa tuossa. Sillä aikaa kun tuo öljy tuolla imeytyi, niin mä vähän luutaan tältä näitä paikkaa, kun ei oo hetkeen tullut putsailtua tältä sisäpuolelta. Tää 6,5 litraa suunnilleen. Haluan putsaa sitä. Niin katsotaanpa, mennäänkö kuinka pahasti ohi. Herättääkö tää minkään näköisiä tuntemuksia? Ei hirveästi. No niin, 5,5 litraa sinne meni, niin nyt vaan korkki kiinni. Ai että muuten tuoksuu hyvältä, kun tällä pyyhkinyt tältä pintoja. Tämähän alkaa olla aika kuiva. Ai! Ai! Mutta hetki mieti, että mihin suuntaan aukeaa. Joo, nyt tosiaan irrotellaan tämä penkki täältä. Pääsee sitten vaihtamaan helpommin tuon öljynpainemittarin sitten tuon uuden penkin laittamaan paikoille. No sitten vielä täältä takaa. No niin, nyt lähtis penkki tuolta irti. Saanko mä nostettua sitä yksi? Ihmekään, kun ei
lähtenyt vielä, kun tässä on tämäkin. No niin, tuo lähti onneksi vaan työntämällä. Onko se paska, niin pitää olla imureja vähän sen tuolta sisältä. Sinne lähti penkki. Sitten mä kyllä imaaren tuolta. Otetaan matoa tuolta vekeen. Sitten pikku imaasut tuosta. Kello on siis jo 6 illalla. Tähän on niin mennyt oikeastaan koko päivä. Tässä ainakin haisee vähän tommonen sähkö. Tuossa kohtaa tuo. Niin haisee. Näyttää palaan. Noin. Siinä on oranssit, nämä viisarit. Tuossa on keltaiset. Onko? Oh. No eihän oo oranssi. No onhan ne. Tehän nämä niistä. Oota. Ja sieltä. Öljynpaine soi. Nonni, nyt on pikkusen puhtaampi kuin aikaisemmin. Kaikki muut on paikallaan, mutta sitten vielä se uusi penkki tuolla. Saatiin tuo penkki muuten asennettua. Mä kohta näytän sen. Aloin nyt vielä pesemään tuota autoa, kun on niin paskanen, että ei tulla kehtaa etees ajaa. Raudanpoistoaineella äsken hinkkasi ihan hirveän kauan, että annoin sen vaikuttaakin. Ei siltikään kaikki nuo pinttyneimmät liaat tosta lähtenyt pois. Mutta tässä tosiaan penkki valmiina ja asennettuna. On hyvä. Nyt mä pesen loppuun tää auto. On puhas. Jos muuten miettii, että miksi tuo on noin hirveän näköinen, niin edellinen omistaja oli laittanut jonkun lämpöeristeen tuohon ja se oli sitten sulanut. Mä oon yrittänyt rapata tuota pois, mutta se on niin aikaa vievä, että ei oo kerralla jaksanut. Mutta nyt mä pesen vielä tuon loppuauton. Nonni, nyt on sisältä ja ulkoa puhas. Oisin halunnut käydä tänään vielä jossakin tuolla kylillä, mutta ei me vissiin jaksa enää. Niin en mäkään sitten jaksa yksin tuonne lähtiä. Mutta mä pistän tästä nyt kamat kassaan ja menen sitten nukkumaan. Öitään. The next day. Nyt on tosiaan sunnuntai. Meni oikeastaan koko eilinen päivä tuohon tai tähän Mersun laittamiseen, mutta nyt on öljyt vaihdettu ja toivottavasti ei enää vuoja tai tiputtele tuota öljyä. Ja öljypainemittarikin toimii. Mutta nyt tosiaan Mersu pelaa ja mistäköhän tuo nyt sitten johtuu, kun nyt tuo nopeusmittari viisari tärrää ihan hulluna. Ei se oo kyllä ei oo ennen noin pahasti tärissy. Mutta tää video nyt alkas olemaan varmaankin tässä. Mä menen nyt korjailemaan nää kynnet, kun eilen vähän kärsi tuossa remontoinnissa. Kiitos jos katsoit tänne asti ja laita vaikka tykkäystä videoon ja pistä kanava tilaukseen, niin mä sitten jatkan tulevaisuudessakin näiden